Pojat. Teemme, se olisi ollut nopeampi, Niin. jos voisit ottaa sen. Me tullaan kerro. Kakkosesta, eli kakkosessa pitää vääntää vähän ja pääsee ykköseen. Voidaanko me mennä tonne oikealle, tonne Grisgroveen? Tai Fatal Field. Minne? Mennään Grisgroveen. Kimi, mä en tiedä. Mennäänpä sinne. Onko Grisgroveen? Mitä vittua sinä teet tosti? Mä menen Teemu eteenpäin. Tällä kyllä menee aika hyvin eteenpäin. Mä käyn katsoa ton burgerin. Mä vaan täpään täällä jotenkin vammaisesti. Tuolla on lisää porukkaa, et älä ala luottamaan liikaa. Mä lähden uimaan. Rasse, pääset sä mistään? Vai joudut sä kiertää? Mä tuun sitä, mistä me tultiin. Mä jään... Endo tei takana! Tyyppi. Se onks se tuolla? Tappakaa se! En mä viitin, mä paska ampuu. Tappakaa se! Mä me Endo kokeile pärjätä, mä kokeilen saat. Auttakaa mua! Se on täällä! Mä tuun! Joo, se taisi tellaa. Mä taisin tappas. Mä etten sulla haulikkoja. Onks se sen määrä, mitä mä ammun siihen, niinku se numero, mikä tulee, niin onks se mitä verran helttiin ne meni, että... En. Käytä M40. En. Mikä vittua M40? Nyt Endo, et voi sit chattiin vasta, niin puutat ne. Aa, niin mä kuolen. Auttakaa mua. Paukut. Ja auta mua jo. Nyt Jonde, et sä pelasta mua. Vittu, mä yritin voittaa mun haulikkoja ja mä kuolen. Jonde, tuu takas, pelasta mut. Siinä on kaks nokkuja. Oh. Joo, ne tapaa mut, eiku, elä tapaa. Tapaa, siitä menee karkuun. Jonde, tapaa mut. Ei! Ei! Jonde perkelee. Ei. Mulla on pelkkä harmaa. Mä löysin ton punaisen haulikon, mikä onkaan. Täällä on tämmönen violetti semiautosotkani. Ui, saaks mä tää? No, ota. Thanks. Oh, mä kuolen. Ei, älä. Älä pompi! Possu, tule tänne! Mennätkö mä hiilaa? Mä nokkasin! Niin minäkin. Mulla on shield potion. Mitä mä täällä teen? Vittu, kun snippaa sinut auttamaan nopeesti! No se snippaa mut, possu. Mitä mä teen? Ei, sä oot muuten alueella, Possu, ettei mitään hätää, älä liiku mistään. Mä menen tonne torniin vaikka... Vai mä kuulen jonkun? Eikö siis siellä? Hei, siinä on tyyppi! Fuck. Hyvä kossuu. Mä ländään sen taakse. Ei oo kaks tyyppiä. Kuole, motherfucker. Kuin paljon pitää hakata? Kuole. Oh no. Osso. Kuole. Silla. No niin, get wrecked. Snipu! Hyvä, kun toi yks pelaa eri peliä. Snipu! Kaks nipu, Endo! Nyt mun olisi pitänyt olla pelaamassa teidän kaa. Mulla on kaks nipua! Mä tein. Tappakaa ne. Rusbe! Hakkaa päälle! Endo! Reikäpää! Endo! Mitä helvettiä teet? Reikäpää revannu! Ai se oli vastustajaa! Mitä helvettiä äijät? Mitä ne joku paikoilla ees? Mut voi, hei. Saanko mä tommosia liiloja? Ota, I know. Tuu tänne piiloon, mä tuun tähän. Reikäpää tähän. Mitä vittua täällä tapaa? Revaa mut! Antakaa mulle joku hyvä sarja. No, kuka vittu pelaa puhelimella? Takana se revaamaan nyt! Voi vittu, oo se kuoli. Onks sininen parempi kuin vihreä? Chesti. Haulikko! Fuck, mä... Onks chesti? Voi! Se on random! Voi herran jumala! Mä menin jonkin random taloon! Voi paskaa! No mitä? Endo, älä on mad hei. Ja Kossu kuoli. Vittu kun mä eikä menin kuole. Jonkin random taloon, mä avasin hemmetin chestin. Siinä joku randomi tuli mun taakse, otti sen taseen ja tappoi mut sillä. Niinku tää on just mun tuuri, niinku jes. Tää on niin vitun hyvä peli, tappakaa mut. Chill. Ois mä kiitän tuuri. Missä ampui sua tuurin katolla. Ainakin snipuilla ja solmessa. Mä huomasin kyllä. No muutis mä oon vähän samanlaista. Oon, niin mä pistän tänne se. Mä oon 11 ja mä oon parempi pelaa. No shit, aika moni on mua parempi pelaa. Okei, mulla on tää ase, mä en tiedä mitä mä käännän. Tässä on scope ja tuolla talossa on joku tyyppi ja mua pelottaa. Koska mä en sanoo, Hei Kossu! No, mä tapoin just jonkun ehkä. No, täällä on toinen! Tapoittes. No.
Mä äitin granaatin vahingossa. Mitä mä teen? Tapassa. Mä seuraan sitä yläkerta. Kossu, se on hauska juttu, se on semmonen miniisterki. Kuoli 10:ltä mä tain. Oh shit! Oh fuck. Mä tein mistakes were made. Totta sit tosta alas ei ketään. Miks mä ammuin? Voitko antaa mulle jonkun aseen? No ei mulla oo ku yks ase. Tyyppi! Juokse! Battle of... Me pohis! Battle of front... Millä vittu mä sen on? Se ei osunut muhoa! Mä olin siellä... Se ei osunut muhoa! Mä olin siellä, että mulla ei oo asetta, jonne murta... Ihan hyvä vai on? Se ei osunut muhoa! Sä voit pitää sen kempää! Kossu, tuu tappaa se, please! Missä se ees on? Mä kuolen itekin. Täällä alhaalla liikkuu porukka. Kuoliks ne molemmat? Ne tappaa toisiaan, ne tappaa toi... Ei, onks se joku? Se on minä! Mitä helvettiä, äijä vaan niinku rektaa? Kyllä. Vittu. Mä sanon, että mulla menee hyvin. Sä voit pelaa. Et vie niitä juttuja! Joku haulikko, se on kiva. Okei, ei! Miten mä oon näin pakko? Miks tää lagaa mulla taas näin? Nyt hiljaa, Vilja meni sänkyyn ja sinä tulet syömään jotakin iltapalat meihin. Kuka vittu se oli? Jee, eka peli Jutankaan. Mäkin haluaisin löytää sen. Pääsee parhaimman Fortnite-pelaajan kanssa, aina sana vasta Fortnite. Paska peli. No, tää on niin pirun kallis. Täällä on ihan sikana ihmisiä, niin vaan. Ah, no, miksi tässä on autoja? Paska peli. Tarvitsä aseen? Mä löysin vihollisen! Oh. Mä tapoin sen toisen! Jalastakaa, kossu! Jotta, please! Täällä, hoida tää tyyppi mun vierestä. Oo mun helaa, kun hänellä menee. 4, 2! Jaa, thanks, ihan vitun. Ei varmaan kannattaa opettaa tää matsi tää, nimittäin näyttää Kossun striimillä aika tylyiseltä. Aha. Mikäs tämäs? Jutta, juu, kattis. Nope. Jaa, uusi peli! Juokseks pistolikässä nopeampaa vai ei? Hei, mulla on AIDS. Sulla on AIDS. Kimi, haluuks sä selittää? Onks se oikeesti? Joona oli silleen, että sulle ei voi olla AIDS, koska sä et oo black. Kato, kun meidän taktiikka on se luuttaa meille kamaa, sit kun se tulee meidän luo, niin me teamkillataan se. Okei, te ootte kivoja pelaajia. Kossu, kai sä osaat tehdä tässä ikkunoita, ne on hauskoja. Joo, en osaa, ihan sama. No hyvä on nyt. Hei kaikki Kossun katsojat, Kossun numero on 044-342-6681-4. Oikeus. Sitten se oli joku. Silleen se onkin sillä. Ei se oo. Olisiko meidän pitänyt ottaa Jutta messiin? No okei, joo. Niin, mä kysyin, et haluatko. No niin, mutta kun sä penkkihirmu vielä. Ja sitten Endokin pelaa jonkun aikaa vielä. Onks penkkihirmu se? Mikä Megis vai mikä sen nimi oli? Joku Megis. Mä löysin medikkiti. Team kilotas me täällä oma. Niillä on hyvät kamat. Ehkä me ei. Eikö se varmaan ampuu meidät silleen. Me pitää vennaa jonkun ajan. Okei! Miks sä teit ton? Kimi! Varpassu. Minne me ollaan menossa? Ollaanko me mennyt tonne? Kuolenkohan mä Kimin takia? No jos sä hyppäät alas, niin periaatteessa. Juokse. Kimi? Juokse nyt vaikas. Kimi? Ette te kuole. Riittääks sun tavarat? Tosi. Ai Kossu, juokse nyt vittu luempaa. No. Vittu läski. Kimi, tää on sun vika. Ehitäks? Kimi kuolee. Kimi kuolee. Ja sit meikä on ylhäällä ilman mitään rakennusjuttuja. Kimi, laita maahan se! Laske, voi vitun Kimi. Remaa se! Äkkiä! Vitun Kimi, mulla 60. Mä olen sulla noit vielä. Laita meidät maahan! Alaspäin, Kimi alaspäin, portaat ja R1 kaksi kertaa. Mä hiilaan itteeni tässä. Alas, äkkiä! Tuolla tyyppi! Varmakaan siellä on tyyppi, Kossu, ammu se! Voinko mä ampua ton läpi? Oh voit. Fuck. Mun hel... Ei kun teet ees fuck you, sitä. Kimi! Mä menen. Kossu menee! Kossu! Meillä on 3 helttiä! Voi vittu. Ja nyt sä kuolet. Mä kuulet alueen. Kimi! Emil pelasi tätä peliä. Se meni sinne peliin.
Ja se miettii, että miten tehdään aseita. Se hakkasi jotain puita ja kiviä ja ei jaksanut liikkuu, etsii aseita. Se kuoli ja poisti peliin. Nyt se kaikki puhutaan ja sitten vaan pistää, vois antaa uuden mahdollisuuden ja lataa uudestaan. Tää on paska tänne tiimiläinen. Tää on paska tänne. Kuuluu vaan ammuskella siellä ulkona. Oi suotana, se ampuu mut. Kossu, ammus. Yes. Mä ajattelin, että se vaan niinku, hei älä nyt sitä, tule tänne. Mitä luuttia. Hei, refaa mut. Ehkä iso skybase jonnekin. Oi suotana, varo, varo. Oh no, juokse herra isä. tästä voisi kuulla niinku videoakin tästä pelistä. Funny moments. Mä katsoin Andrew the Snapchat maisteri. Ui jumassa ilmaisen mekiksen. Seuraava hyvittu tää on paha. Mut juon siltä kun tää ilmanen. Hei, turpakin jos ajan mut. Jos löytte mulle sen... mikä... semmosen... ei, tyyppi. Semmosen mustan pitkän... ja ase. Hyviä, tää on tyyppi. Tää on jossain tyyppi. Mä hoin. Ah, tässä. Löytyy. Nois. Ah, kato. Mä sain sen ase. How do I... mitä mä teen? Oh no. Mitä mä teen? Anna kolmea. Okei. Okay. Miten menee? Mä rakensin seinän keskelle vettä. Kimi yks. Tuleeks tanssi sunkaan? Kimi yks. Tanssi. Ei kun nyt yks. Ei se kauaa. Oh no. Mitä teet? Ei oo miten se löytää ykköseksi tässä tanssii koko vitun peli? Tanssi nyt. Noni. Mä en tonne huoneeseen naati, ei kannata mennä. Min... oh fuck. Mä... fuck no, you. No mut hei sulla tovoaks nyt Vandagea, tiiäks? Aa joo, jee, Vandagea, jee, joo.